Hyvää huomenta. Nyt ollaan matkalla Sturträskille. Käydään kurkkaa, onko siellä kaloja vielä lammessa jäljellä. Netistä näkyy, että olisi ainakin 4. päivä joulukuuta oli hiissutettu sinne kaloja. Nyt on 22. päivä. Melkein 3 viikkoa mennyt. Ei mitään hajuu paljon, siellä on porukkaa nyt käynyt. Yleensähän se on aika suosittu paikka silleen alkutalvesta, kun porukka menee pilkkimään sinne ensijäille. Pieni toivo olisi, että sinne olisi laitettu ennen joulua vähän lisää kaloja. Siitä ei vaan tullut kuvia vielä nettiin, mutta katsotaan. No niin, nyt ollaan täällä meikän lempialueella. Täytyy vaan toi lupa lunasta. Aletaan kalastamaan. Mä aloitan tämmöisellä oranssilla 1,5 grammasella mopilla. Katsotaan löytyykö täältä kaloja. Vaihdetaan noihin 2 grammasia sit, jos täältä rannan läheltä ei tuu, pitää saada vähän pidemmälle heitettyä. Niin tarkistetaan jarru, se on kireellä joo. Ja vesi on kylmää, nyt kannattaa uittaa niin hitaasti kuin pystyy. Onpas mukavan tyyni lampi nyt tänään täällä. Ei tuule yhtään. Siellä joku kala kävi pinnassa ainakin. On jotain aktiviteettia. Yksi huono juttu nyt, mitä tajusin autossa matkalla, että mä jätin haavin kotiin. Tuolla veljen haavin varassa sitten. Tuo vesi on kyllä tosi korkealla, että toivottavasti saa kaloja kiskottua tuohon mättäälle kanssa sit, jos tulee tiukka paikka.
Vähän jää lyhkäiseksi nuo heitot nyt tällä 1,5 gramman mopilla. Mulla on siimaa vähän paksumpaa nyt kuin mitä viimeksi kun mä oon täällä ollut. Ne ei lennä ihan niin pitkälle, mutta vaihdetaan kohti tarvittaessa siihen 2 gramman moppiin. Mikäs se oli? Oliko pohjassa jotain? Vai kävikö kala kokeilemassa? Saattaa olla pohja joku juttu kanssa. Kelailin siellä aika pohjan tuntumassa. No, hitosen liukkaat nää pitkospuut kyllä. Kelasta perhovapaa vähän. Tässä on ainakin tilaa tehdä heittoja. Katsotaan miten tää viritelmä toimii. Mulla on tossa... Mä otin kartioperukkeen pois nyt ja... Se oli monofiiliin. Laitoin fluoroa siihen, niin toi uppoo toi peruke. Tää itse perhosiimahan ei uppoa. Tää on sitten tämmöstä kelluvaa. Ei ehkä ihan maailman optimaalisin oo. Sitten palautellaan mieleen, miten tätä pitikään heittää. No. Parempiakin suorituksia on joskus nähnyt. Nyt alkaa sujumaan vähän paremmin. Saa vielä vähän lisää tuota siimaa ulos. Okei, nyt tuli paljon parempi heitto. Täällä pintoo kalaa nyt samassa kohtaa. Oiskohan niitä tässä alueella sitten? Sulla on haavi, niin tässä on hyvä olla vieressä. Meinaatko, että siinä on yksi kala vaan? No. Istutuksesta on 3 viikkoa, niin voi hyvin ollakin.
Se oli pohja varmaan. Mä laitan tämmösen täysvalkoisen mopin kiinni nyt. Painaa 2 grammaa noin. Veli väitti, että sillä oli tuolla tärppikin. Yllättävän paljon porukkaa täällä on tänään kalassa. On selkeästi monilla muilla ollut sama ajatus. Varmaan joululomat alkanut aika monella. Niin. Nyt on veljellä kala. Se oli varmaan eka heitto ilman, että kamera oli päällä, niin sit saman tien. Pieni. Kaikki otetaan. Taisi pinkillä tulla. Pinkki taisi olla. Squirmi. Joo. Kato, se lähti ilman. Kai se pitää itekin vaihtaa pinkkiin. Eikö sä heittänyt pinkkiä? Oli mun perhovavas pinkki, joo. Voit saada toista vielä nopeasti ja helposti. Mutta se pitää vaihtaa päästä. Oi, kamera sammuu ja se pääsee vapaa. Tarinan mukaan viikonloppuna oli ollut täällä kalastajia paljon ja oli tullutkin kaloja. Saas nähdä miten meidän käy. Käydään kattoo tämän nuotiopaikan toiselta puolelta. On täällä joku 10 kalastajaa. Tänäänkin. Vitsi, mä missasin just kalan, kun haaveilin tossa noin. Kaksi grammanen on toi.
kävi vetämässä oli vähän pieni pussi tuossa siimassa, niin mä en tuntenut sitä heti, kun se kävi kokeilemaan siellä. Vitsi sentään. Nyt otti. Avaa vaan. Ota mä tuon sen kohta takaisin. Isompi kuin se mun. Yes. Onko toi 1,5 vai 2 kiloa vähän vaikea sanoa. Ehkä joku kilo 200. On toi 1,5 kiloa. Aika pulska on. Yes. Nyt on apina pois selästä. Eka kala pois. Mä paineet. Huhhuh. Siellä on moppi suupielessä. Ihan tossa kato tossa niinku yläleuas. Mikä toi huuli? Vähän varovaista. No on ollut kyllä joo. Jes, kala siihen verestymään. Siinä on ottipeli. Mä jo ajattelin, että siihen tärppiinkö se nyt jäi sitten tämän päivän tapahtumat. Se on 7:11. Joo. Ja näköjään niitä kaloja on. Saa vaan olla kyllä tosi hereillä. Ne nappaa tossa niinku upottelun aikana kiinni. Porukka heitteli jotain lusikoita ja lippuja, en tiedä. On jatkuvaa kelausta, niin en tiedä miten kalat ottaa kiinni sellaiseen. Kohta vois vaihtaa perho vapaa ja heitellä sillä vähän, mutta täällä on vaan vähän kehnosti paikkoja, missä sitä heittelee hyvin. Olisi kiva saada sillä perhovavalla ensimmäinen kirre kanssa. Täytyy varmaan ensi kaudelle ottaa sitten Nukarinkoskelle tai Myllykoskelle toi Vantaajoelle toi kausilupa. Niin
silloin nyt sitten ainakin tulee kirjolohi ja perhovavalla napsittuu. Tänä vuonna en ottanut, koska edellisvuonna oli niin surkea kalastuskesän ainakin Nukarinkoskella. Siellä oli vedet tosi matalalla ja hirveä kasa porukkaa siellä aina istutusten jälkeen. Ja itse kalastelen mieluummin vähän rauhassa. Mut jos sitä alkas käymään ennen töitä niin kuin aamusella sitten kesällä siellä heittelee. Myllykoskikin on työmatkan varrella. Niin sais varmaan vähän enemmän olla rauhassa siellä sitten. Katsotaan saataisiko me heiteltyä tästä jotenkin tätä. Ei kyllä kovin hyvin. Pitäisi ehkä mennä tonne heittää. No ei sielläkään kyllä ole ihan mahdottomasti tilaa. Ottaako sä kiinni tonne? Kohta on jossain puussa. No nyt se on siellä. No niin. Jään sinne ihmettelemään. Vähän on kyllä huono paikka. Ehkä se perustelu tuli siinä. Jatketaan perhovavan kanssa ensi kesänä sitten. Pieni maiseman vaihdos. Kokeillaan taas tää valkoisella mopilla. On liian paksut siimut, että vois heitellä tehokkaasti noita kevyempiä moppeja ja muita perhoja. Mennään nyt tällä 2 gramman painolla sitten. Onkin vähän matalempi alue. No hiljasta on kaikilla ollut näköjään. Muutama tyyppi kenen kanssa jutellut ja kaikki valitellut, että ei ole mitään tapahtumia ollut. Tuossa viikonloppuna vissiin ollut täällä kalaa enemmän. Mutta oli ilmeisesti porukkaakin ollut tosi paljon. Ei haittaa yhtään, että en ollut itse täällä silloin. Nytkin on jo vähän liikaa omaan makuun.
Tää ei ole kyllä kovin hyvä kohta. Vaihdetaan paikkaa. Noin, on kerran kierretty lampi ympäri. Onko ollut tapahtumia? Koko tuolla matkalla mä oon heittänyt joka kohdalla. Mitä me tehdään nyt? Kalastaako niin kauan me saadaan toiset kalat ennen kuin me mennään Niin kai. villaamaan? Onks nälkä? Ei, silloin kun mä söisin leivän. Joo. Jatketaan kalastusta. Heitelläs tästä. Tiesitkö, että mä tuun editoimaan tästä sellaisen kilpailuvideon? Hei. Amatöörikalastaja versus Title Catch. Tilanne on 1-1. 1-1. Oi, tääkin märkä kohta. Sitten semmoista jännitysmusiikkia aina kun tulee joku tärppi tai tiukka paikka. Ei olekaan. Pari tärppiä mennä saaneesta siitä. Josko tässä olisi kalat hereillä taas. Ei tuntunut valkoisella tulevan mitään, niin vaihdetaan tämmönen oranssi. Mä en tiedä, onkohan ne istuttanut nyt viime viikolla jossain vaiheessa. Ne varmaan istuttanut nyt uudelleen kaloja tässä. Jos lauantaina on kerran noin paljon tullut. No niin. Täältä tulee kalat nyt. Nyt. Nappas. Joo. Missä se sun haavi on? Onks teis kirjoloja? Hyvä. Oranssikin toimi näköjään. Ei se kovin kaukana ole. Mä tein ihan pientä semmoista jigausliikettä. Pomputtelin niinku pari kertaa ja sit pysäytin, niin sitten
Nappas. Siellä on. Piste 1,3 kiloa oli se eka. Saman kokoinen tää toinenkin. Muutama 10 grammaa enemmän. Velikin sai sieltä. Tää on pieni kans. Molemmat munnamat on pieniä. Eipäs nyt aleta. Kyllä se pienelläkin saa hommat hoidettua. Ei se koko vaan se, miten sitä käyttää. Pari pikku kirveet. No, pääsi et sai nyt kiintiön täältä. Hyvä. Siellä on moppi silläkin. Huupielessä. Sitten makkarapaistoa. Annoin pari moppiperhoa pois tuossa kalastajille. Ei ollut mitään tullut, niin pääsevät testaamaan. Tää on nyt vissiin se pyry, minkä jälkeen menee pakkaselle sitten. Niin. Tulee korkea paineen aalto sieltä päälle. Taitykät voitti. Ai että, hyvä. Jäi amatöörikalastajat nyt kyllä kakkoseksi tänään. Annettiin taas muutamalle tyypille näitä samanlaisia. Sanoiko se annettiin? Annettiin. Veli antoi. Minä annoin. Minun ehdotuksesta. Muutamalle tyypille näitä optivieheitä. Ei ollut muuten näistä saanut tänään mitään. No ei kuulostanut siitä. Niin, kukaan ei myöntänyt saaneensa kalaa. Toivotaan, että ne sai nyt sitten. No niin. Siinä oli tämän päivän sessio. Saatiin molemmat kiintiöt täyteen ja jäi kiva mieli reissusta ja vaikka vähän vilposaa ja kosteita ja vähän hiljasta kalastuksen kannaltakin oli, niin ne oli sit lopulta kuitenkin, meni kaikki ihan hyvin. Tuntui ne kaikki kalat olevan siellä yhdellä puolella lampea tänään, ettei ollut mitään havaintoja niinku pintomisiikaa tosta pohjoispuolella ja se länsiranta. Ne oli kaikki siellä etelärannan puolella tänään ne kalat. Tee kai siinä. Palataan seuraavalla videolla taas